Kannattaa kuunnella tarkkaan. Tässä on oikeastaan aika pitkälti kaikki tässä seuraavassa laulussa. Tämä nimi on E.P. Boss. Kaivasin tieni läpi tukahdutettujen muistojen. Mä kuljin halki umpeen kasvaneiden puistojen, joissa joskus kauan sitten viiniä juotiin. Ja niin itse varmoina uusi maailmanjärjestys luotiin. Jotain on ilmassa, mä en voi pukea sitä sanoiksi. Oi, jospa mä voisinkin muuttaa sen teoiksi tai joiksi. Ne murtaisivat tämän padon, joka vapauden estää. Kuinka paljon yksi ihminen voikaan kestää? Ja mä näin unta kerran niin kirkkaasta lähteestä. Karttakirja kädessä mä saatoin lähteä ihan mihin tahansa, missä jokaiselle meistä paistaa läpi yön sama kuu, ja missä kukaan meistä ei ole yksinäisempi kuin kukaan muu. Ja mä sain viesti viidakosta bambumajasta, mä sain tuntuman muinaisista pyhempistä ajoista. Joo, ja siellä jossakin ovat ne katoavien kansojen epokset, ja vielä tänään ehtii lausua hiljaiset kiitokset. Ottaneeni tulevaisuuteni, mutta mä löysin sen uudelleen, kun mä nostin katseeni pilvikartaston peittämään taivaaseen. Mitä olemme kaikkien näiden sukupolvien jälkeen oppineet? Hei, kiitä onneasi, jos saat valita, mitä sä teet. Ja nyt on aika viimeinkin tehdä oikein. Liian monta kertaa mä en antanut mitään, mutta mä kaiken vein. Ja pöydät notkuivat aina jotain uutta ja uutta. Ja mä janosin aina vielä yhtä viimeistä salaisuutta. Ja mä maistoin hedelmää liikaviisauden puun. Suuret sanat lähestulkoon halkaisivat suun. Ja nyt mä menen takaisin halki kaiken kylmän ja jään. Ehkä en haluakaan enää yhtään enempää. Tie jatkuu ikuisuuksiin, mutta matkustaja vaihtuu. Hei, mistä sä olet kotoisin? Koko se kysymys haihtuu. Ja joka ikinen kohtaaminen meidät muuttaa. Niin kuin ajan nuoli, joka ei vaihda suuntaa, ei koskaan. Vaikka mihin muuten sä ikinä uskoitkaan, niin kellareissa aina vallankumoukset aloitetaan. Ohikin tämän hetken, mekin olimme oikeassa, mutta viimeinen totuus löytyy aina rasviteista.
Kiitoksia.